Oletko ostamassa kerrostaloasuntoa? Asunto-osakekaupassa piilee monta sudenkuoppaa, mutta nämä 5 asiaa varmistavat, että tiedät mitä olet ostamassa. Tutustu yhtiöön, älä vain asuntoon. Tarkista taloyhtiön tilinpäätökset, lainat ja remontit. Isännöitsijätodistus on avainasiakirja. Se kertoo vastikkeet, huoneistotiedot ja mahdolliset maksamattomat velat. Pintojen lisäksi selvitä, onko esimerkiksi kylpyhuone remontoitu vastuullisesti. Yhtiölaina voi tuplata kuukausikulut. Osakkeet voivat sisältää ison velkaosuuden. Älä katso vain myyntihintaa. Tee kirjallinen kauppakirja, jossa rajataan vastuut selkeästi. Esimerkiksi myyjän vastuusta, vioista tai aiemmista remonteista. Asunto-osakekauppa on enemmän kuin neliöitä. Se on osuus yhteisöstä. Kun ymmärrät taloyhtiön tilanteen, teet fiksun ja turvallisen päätöksen.